No hei. Mm, Tänään mä ajattelin yrittää videolle laittaa vähän asiaa mulle tosi tärkeästä teemasta, joka oikeastaan näkyy mun ohjauksessa. Jos ei nyt ihan joka työpajassa, niin melkein. Eli tarpeet ja tarpeiden tunnistaminen ja mitä ne tarpeet oikeastaan on. Ja mä huomaan, että tämän asian avaaminen vähän jännittää mua, koska tää on niin monisyinen ja syvä, että tuntuu vähän semmoista, että kuka mä nyt oon avaamaan tätä. Mutta kokeillaan, mitä syntyy. Mulle itselleni se, että mä aloin tunnistaa mun omat tarpeet ja tunnustaa, että mä oon tarvitseva, niin oli mulle oikeastaan tää on ollut isoimpia semmoisia käännekohtia mun elämässä, koska tarpeiden tunnistamiseen liittyy tunteet ja niiden hyväksyminen ja siihen liittyy omat rajat ja siihen liittyy kommunikaatio ja rehellisyys, mikä on tämän viikon tantra-työpajan teema. Että oikeastaan me ei pystytä irrottautumaan millään tavalla siitä, että me ollaan tarvitsevia. Että se on tavallaan joka ikisessä hetkessä, niin aina siellä takana on se tarve. Ja varsinkin henkisissä piireissä mä oon törmännyt siihen, että ajatellaan, että tarpeet on jotain egon kikkailua ja ne kannattaa vaan yrittää työntää sivuun ja nousta tarpeiden yläpuolelle ja näin. Mutta mä en itse usko siihen yhtään. Mä ajattelen, että se voi olla jopa niin kuin dissosiatiivinen ja tavallaan semmoinen niin kuin bypassing niin kuin mekanismi, että me yritetään pärjätä sillä, koska tosiasia on se, niin kuin varmaan ehkä moni teistä tietää, että jos kiintymyssuhdemalli on tuttu, että Suomi on välttelevän kiintymyssuhdemallin maa. Täällä on tosi paljon ihmisiä, joilla on ollut ensisijaiseen vanhempaan välttelevä kiintymyssuhde. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että monet on kasvanut niin, että meidän tarpeita on mitätöity. Tarpeet ei ole tärkeitä. Ja tämä lähtee jo ihan pienestä vauvasta, jos unikoulutetaan tai opetetaan tavallaan siihen, että jos lapsi tarvii paljon syliä tai kitisee äidin perään, että se on vaativa ja se manipuloi ja se pitää opettaa, ettei sitä hemmottele. Tämä on siis ihan todella yleistä ollut ainakin niin kuin meidän vanhempien aikana ja vielä valitettavasti niin kuin munkin sukupolvella. Että tavallaan on ajateltu, että jos sä hemmottelet sun lasta läheisyydellä ja rakkaudella ja otat sen tarpeet huomioon, niin se lapsi kasvaa kieroon. Joten on karaistu lapsia aika paljon ja ihan tosi pienestä asti on opetettu, että niitä tarpeita ei tavallaan huomioida tai kunnioiteta. Ja jos miettii, mikä on ollut yleinen tapa vielä joitakin vuosikymmeniä sitten, että vauva ruokittiin tietyn kellonajan välein, 4 tunnin välein. Ei sen mukaan, mitä se lapsi tarvitsi, vaan sen mukaan, että miten joku viisaudessaan oli päättänyt, että näin kuuluu tehdä. Ja että se ei haittaa, että se lapsi itkee, että se vahvistuu siitä, että se itkee. Niin se, mitä se vauva on siinä kohtaa oppinut, on se, että hänen tarpeellaan ei ole väliä. Minulla ei ole merkitystä sillä, että kommunikoin sitä, mitä kaipaan, niin sillä ei ole merkitystä. Ja vaikka me ei itse oltaisi, että meihin ei ole käytetty tätä metodia, niin sitä on voitu käyttää meidän vanhempiin. Ja se on heijastunut siihen, miten he on pystynyt kohtaan meidät lapsena ja vauvana ja meidän tarvitsevuuden. Mulle opetettiin tarpeista Zen Coachin koulutuksessa se, että jos niitä alkaa kuunnella ja kunnioittaa, niin se on vallankumouksellinen teko. Ja se syy siihen on se, että kautta aikain ne, kellä on ollut valta ja jotka on halunnut pitää itsensä vallassa,
on hyötynyt siitä, että ihmiset ei ole ollut yhteydessä itseensä ja omaan voimaansa ja omiin tarpeisiinsa. Ja kun miettii nykyajan työelämää ja miten ihmiset uhraa itsensä oravan pyörään miettimättä sitä, että mitä he oikeasti itse kaipaa, he tekee sen, koska he ajattelevat, että heidän kuuluu tehdä näin ja tämä on se, miten pitää tehdä. Ja ohitetaan ne oman kehon viestit ja ohitetaan se, mihin oikeasti se sydän vetää, mikä on se, mitä mä oikeasti haluaisin tehdä. Ja että en mä voi lähteä toteuttamaan en mä voi lähteä elämään mun omaa elämää, koska aina on joku syy. Ja kun miettii, että miten markkinointi toimii, miten meille saadaan myytyä se kaikki, mitä me ostetaan. Suurin osa asioista, mitä me ostetaan, on aivan siis käsittämättömän turhia asioita. Ja me pärjättäisiin ilman niitä aivan loistavasti. Mutta minkä takia siitä huolimatta, että me kaikki tiedostetaan se, että pitäisi kuluttaa vähemmän ja että tämä ei ole tasapainossa sen kanssa, että mikä niin kuin maapallon kantokyky on, niin minkä takia me ei pystytä siihen? Suurin osa meistä ei pysty siihen. Meillä on kuitenkin aina mielessä joku seuraava juttu, mitä me tarvitaan. Niin se johtuu just siitä, että me projisoidaan se, mitä me tarvitaan johonkin ulkoiseen asiaan. Ja markkinointi toimii, se tökkää just tähän. Se tökkää siihen meidän tarpeeseen. Ja se houkuttelee ja väittää meille, että ostamalla tämän asian, niin tämä syvä tarve tulee täytetyksi, tyydytetyksi. Ja kyllähän sen niin kuin ymmärtää intuitiivisesti, että no eihän se nyt näin ole. Että jos mä nyt ostan itselleni uuden laukun, niin eihän se saa mua tuntemaan oloani niin kuin hyväksi kauhean pitkään aikaa. Se voi olla se pieni hetki, kun se dopamiini lyö ja on se yes. Mutta se, että kantaako se oikeasti. Ja minkä takia tavallaan, kun puhutaan tarpeista, niin niissä se niin kuin syvin juttu on se, että millä tavoilla me yritetään ja tarpeita täyttää. Ja tarpeet silloin, kun niistä puhutaan tavallaan puhtaimmassa muodossaan, niin ne on semmoisia universaaleja laatuja, jotka kaikki ihmiset tunnistaa. Ne ei ole semmoisia niin kuin oikeastaan kulttuurisidonnaisia, vaan ne on enemmän jotain paljon syvempää. Joku voi sanoa, että ne on tavallaan olemassaolon tai rakkauden tai tietoisuuden eri laatuja. Ja me kaivataan niitä. Syvimmillään me kaivataan niitä. Eli esimerkiksi rakkaus, ilo, oma voima, semmoinen niin kuin muodottuneisuus, tasapaino, myötätunto, totuus. Me kaivataan semmoisia tavallaan tosi isoja, ne on niin kuin tosi isoja sanoja. Ja se kuuluu ihmisen elämään, että me menetetään tavallaan tietyllä tavalla jossain kohtaa pikkuhiljaa ehkä yhteyttä tämmöisiin isompiin laatuihin ja sitten me voidaan löytää ne uudelleen. Mutta tavallaan kun miten ihmisen persoonan sanotaan muodostuvan se, että se yhteys katkeaa siihen ensisijaiseen vanhempaan ja se joudut diilaa niiden asioiden kanssa sitä myötä, sulla kasvaa se sun oma persoona, se oma ego, mikä on tosi tärkeä siinä, että miten me tässä maailmassa ollaan. Mutta se, että meillä jää se kaipuu niihin, että me kaivataan sitä syvää yhteyttä ja me kaivataan niitä semmoisia syviä laatuja. Mutta koska niistä asioista ei puhuta ja niitä ei tavallaan tunnisteta, niin me etsitään niitä vähän kautta rantain. Meillä on erillisiä strategioita, millä me haetaan niitä. Eli jos mä vaikka kaipaan nähdyksi tulemista, rakkautta, niin mun tapa hakea sitä voi olla se, että mä vaikka sometan paljon. Tai se voi olla se, että mä lataan Tinderiin, niin mä haen sieltä seuraa ja katon, että kuinka paljon tykkäyksiä mä saan. Jes, mulla on arvoja, mä olen rakastettu ja mä olen haluttu. Että tavallaan ne keinot, miten me niitä tarpeita yritetään täyttää, on usein aika sellaisia epäsuoria ja ei myöskään välttämättä mitenkään hirveän toimivia.
Ja jos me ei olla tietoisia siitä, että mitä me tarvitaan siinä kohtaa, kun me kohdataan joku toinen ihminen, tai me mennään vaikka johonkin tapahtumaan tai johonkin, jos meillä ei ole selkeänä se, että mitä mä oon tänne tullut hakemaan, mitä mä oikeastaan niin kaipaan nyt just kaikkein eniten, niin se voi olla, että se jättää meidät aika tyhjäksi. Ja tästä esimerkkinä varmaan monet pystyy samaistumaan sellaiseen tilanteeseen, että sä oot esimerkiksi harrastanut seksiä. Seksi ei varsinaisesti, kun mä puhun tarpeista tällä tavalla, niin seksi ei ole tarve. Seksi on strategia täyttää tarpeita. Me kaivataan nautintoa, seikkailua, yhteyttä, rakkautta, mitä ikinä se onkaan, mitä me haetaan. Ja jos siitä ei ole tietoinen, että mitä se seksi, mitä sun on tarkoitus siitä Tinder-seksistä saada, niin siitä voi jäädä ihan hirveä olo. Ihan tyhjä imetty paskaolo. Sen takia, että sä oot antanut itses ja ollut tosi lähellä toista ihmistä. Ja sit sä et ole saanut sitä, mitä sä oikeasti syvimmiltään kaipaat. Niin se, että me tullaan tietoiseksi siitä, että mitkä on se ajava voima siellä meidän tavallaan toiminnan takana. Mitkä on ne tarpeet, mitkä mua tässä hetkessä, mitä mä tällä hetkellä kaipaan eniten. Niin jos me ei ole siitä tietoisia, niin me ollaan aika lailla semmoisen niin kuin automatisaation ja omaksuttujen tarinoiden vietävänä, että tällä tavalla sinä saat nämä tarpeesi täytettyä. Ja mua nykyään naurattaa katsoa miksi TV-mainoksia, jos näkee jonkun niin siiderimainoksen, niin voi että kun heillä on hauskaa kaveriporukassa, kun he juo sitä siideriä yhdessä. Ja voi että bileet ja seikkailua ja yhteisöllisyyttä ja yhteyttä ja kaikkea mitä siinä myydään. Että kun sä ostat tämän siiderin, niin tätä sä saat. Tää on se. Ja saman kokismainos tai Pringles-mainos. Niin että ruokaa myydään meille sillä tavalla ja herkkuja. Että kun sä ostat nää, niin sit sä saat niin kuin näitä kaikkia ihania syviä tarpeita täytettyä. Tai että jos sä ostat nyt tämän vaatekerran tai tämän meikin, niin sit sä koet, että sä oot hyväksytty ja arvostettu ja sä koet olos kauniiksi ja sä voit olla itsevarma ja omassa voimassasi ja yes boss lady, kun sulla on tää puku tai nää kengät. Ja se on niin kuin aivan hullua. Koska eihän se, jos sä otat sen sieltä ulkopuolelta, että sä et oikeasti sisäisesti koe sitä ja se ei ole sä et niinku kehollista sitä, niin sehän on vaan niinku halpa korvike. Ja kyllä sen tosiäkkiä huomaa, että se on vaan sitä. Ja sen lisäksi tarpeet liittyy tosi vahvasti meidän rajoihin. Ja tästä mä oon mahdollisesti aikaisemminkin jakanut, mutta mulla rajat oli jotenkin vähän vaikea hahmottaa ennen. Mä en oikein tiennyt, että niin tavallaan ihan konkreettisesti, että mistä mä sen sitten tunnistan, missä se mun raja menee. Koska mä tajusin, että se ei ole mikään kiinteä raja, mikä pysyy samana päivästä toiseen. Mutta sen jälkeen, kun mä ymmärsin, että rajat liittyy tarpeisiin, niin se helpottui ja aukesi mulle tosi vahvasti. Että tavallaan, jos mä oon oikeasti yhteydessä mun tarpeisiin ja hyväksyn ne täysin, oman tarvitsevuuteni, niin silloin mun on helppo kunnioittaa itseäni ja helppo aistia sen, että mikä mua palvelee tässä hetkessä. Ja jos mua pyydetään jonnekin ja se ei tunnu, mä haluan sanoa ei, niin sen ei takana on aina kyllä. Ja mä sanon kyllä silloin jollekin toiselle asialle, mitä mä siinä hetkessä kaipaan. Ja se muutti mulla sen. Tavallaan rajoja on tosi vaikea asettaa, jos häpeää sitä, että tarvitsee jotain. Koska silloin kenen puolessa asetat niitä rajoja, jos sä häpeät itseäsi ja omia tarpeitasi. Ja se on niin syvä se häpeä, että tavallaan kun häpeä on se kokemus siitä, että minä olen vääränlainen. Ja se tulee mun mielestä tosi vahvasti just siitä, että mun tarpeet on vääränlaisia. Ei me lapsena, meillä on tasan 2 asiaa. Me halutaan olla autenttisia ja me halutaan olla yhteydessä. Me tarvitaan se yhteys meidän vanhempiin. Me ei pärjätä ilman sitä. Pieni lapsi kuolee ilman sitä. Niin jos meidän täytyy valita näistä 2, niin me valitaan se yhteys ja me hylätään meidän autenttisuus. Eli me aletaan painaa meidän tarpeita alas. Jos me huomataan, että meidän tarve vaikka oman voiman ilmaisulle, niin se ei mahdu siihen perheeseen. Niin silloin me suljetaan se pois. Okei.
Mä pidän tästä eteenpäin vähän pienempää meteliä. Mä ilmaisen itseni vähän vähemmän. Mä en ole enää niin suora. Mä en ole enää niin äänekäs. Mä en ole enää niin iloinen. Mä en ole enää niin vihainen. Mitä ikinä se onkaan. Niin me mukaudutaan lapsena, koska meillä ei ole muita vaihtoehtoja. Se on se, me priorisoidaan aina se yhteys. Gabor Mate puhuu tästä tosi paljon. Niin meillä syntyy se kokemus, että minä olen vääränlainen. Se ei koskaan ole, jos meidät torjutaan lapsena ja meidän jotkut tarpeet häpäistään ja suljetaan tavallaan ilmaistaan, että hei, tämä ei ole nyt tervetullutta. Niin se ei ole koskaan ajatella, että meidän vanhemmissa on jotain, tai että no meidän vanhemmat ei pysty itse hyväksymään omaa voimansa, vaan sulkee sen pois, joten nyt sitten se peilautuu minuun. Eihän me lapsena kyetä mitenkään, monesti aikuisenakaan kyetä tämän tyyppisen ajatusketjuun. Ainoa, mitä me ymmärretään, on se, että minä olen vääränlainen. Häpeä. Ja jatkossakin aikuisena se häpeä estää meitä. Se pitää meidät semmoisessa kipsissä ja turvassa. Koska se pelko siellä takana, jos mä nyt päästän itseni, jos mä annan itseni ilmaista, jos mä annan itseni olla täysin se, mitä mä olen ja omistan mun tarpeet, esimerkiksi tarpeen itseilmaisulle, tarpeen ilolle, tarpeen tuoda se oma voima, niin mä en ole hyväksytty. Se häpeä iskee, se pitää meidät turvassa. Ja sisäinen kriitikko pitää meidät turvassa. Kriitikko, joka on oppinut, se on omaksunut sen meidän vanhempien äänen, sisäistänyt sen ja sanonut, että jo, tää ei ole kyllä nyt hyvä juttu, ja sä et voi kyllä lähteä tekemään, onko sä ihan naurettava ja herran jestas. Ja se tulee siinä kohtaa, kun me haluttaisiin vaikka poksahtaa ja ilmaista niin meidän riemua. Ei, missään nimessä. Niin tavallaan se pitää meidät turvassa, mutta se ei ole kiinnostunut siitä, että me ollaan onnellisia. Ja jos me pystytään tunnistamaan se, että tämä on jotain vanhaa, tämä on jotain, mitä mä oon omaksunut aikaisemmin, mikä ei tällä hetkellä enää palvele mua, ja ruvetaan sen sijaan, käännytään sisäänpäin, ruvetaan uteliaaksi siitä, että okei, mitä mä oikeasti tässä tarvitsen ja haluan. Ja jos mä tunnen kateutta jotain ihmistä kohtaan, niin miksi? Mitä se ihminen ilmaisee, mitä se ihminen on mun silmissä, mitä mä peilaan siitä ihmisestä, mikä herättää musta sen, että voi kumpa mullakin olisi toi, kumpa mäkin pystyisin tohon. Niin miksi? Että aletaan kysyä sitä miksi-kysymystä. Miksi? Mitä mä kaipaan? Mulla on auttanut tosi paljon tarpeiden hyväksymiseen se, kun mä sain oman lapsen ja on päässyt seuraamaan hänen tarpeiden ilmaisua, sitä puhdasta, häpeilemätöntä tarpeiden ilmaisua. Ihan mieletön opettaja. Se, että miten määrätietoisesti siinä kohtaa, kun mä oon häntä nukuttamassa, hän vaan niin kuin ottaa mun käden ja asettaa sen hänen kehon päälle. Just tohon. Kiitos, tähän minä kaipaan kosketusta. Tätä minä tarvitsen, pidä siellä. Tai ei, nyt mä en halua kosketusta, vaan niin kuin nostaa sen käden pois. Ei mieti, että loukkaakohan tää nyt, tai onkohan tää nyt hankala asento äidille, tai niin kuin ei jää silleen, ei vaan, että tätä mä tarviin. Totta kai siinä kohtaa sit, jos mulla on huono asento, niin mulla on myös oikeus pitää kiinni mun tarpeista tuntea, että mun keho voi hyvin ja mä korjaan sitä mun asentoa, mutta tavallaan sit hän ei mieti sitä. Se ei ole hänen tehtävä miettiä sitä. Hän ilmaisee sitä, mitä hän tarvitsee. Ja se on niin mieletöntä ja tosi haastavaa myös antaa sille tilaa, koska totta kai se peilaa mulle itselleni kaikki ne kohdat, missä mä en pysty tai ole pystynyt samaan ja missä mä painan pois mun omia tarpeita. Ja sen kautta mä oon oppinut sen, että eihän tarvitsevuudessa ole mitään pahaa. Ei ihminen, joka on yhteydessä omaan sydämeensä ja voi hyvin ja jolla on riittävät voimavarat, niin eihän se tuomitse vauvaa siitä, että vauvalla on tarpeita. Siinä kohtaa, jos me ollaan koettu traumaattinen synnytys ja me eletään yksin tai kumppanin kanssa, joka on vaikka paljon töissä tai muuten ollaan tavallaan tosi yksin siinä äityydessä, niin silloin totta kai meillä voi syntyä sitä vihaa ja tuomitsevuutta myös ihan pienimpiäkin vauvoja kohtaan. Ja usein se peilaa meille sitä, että jos meitä on esimerkiksi just vauvana, meidän tarpeita on tosi paljon ohitettu, meille jää se syvä nälkä, niin silloin meidän on aika vaikea kohdata sitä pienen lapsen tarvitsevuutta. Mutta jos tavallaan ajatellaan, että ihminen katsoo lasta
sellaisesta oman voiman paikasta, niin eihän me nähdä sitä millään tavalla vääränä, että toi lapsi itkee ilmaistakseen vaikka yhteyden kaipuutaan. Mutta sitten kun me ollaan itse aikuisia, niin me tuomitaan itsessämme se sama kaipaus ja ne tarpeet. Se on ollut itselle tosi merkittävää, kun mä oon nähnyt sen tavallaan, että mitä se niin puhtaimmillaan on. Ja tajunnut, että eihän se poikkea mitenkään siitä, miten mä oon. Eihän siinä mitään eroa. Siinä kohtaa, kun me opitaan tunnistaa meidän omat tarpeet, niin meidän ei tarvi enää yrittää täyttää niitä just kiertoteitä. Eli meidän strategiat suoraviivaistuu ja meidän ei tarvi enää käyttää esimerkiksi manipulaatiota yrittääksemme saada tarpeita täytettyä. Mun hyvä ystävä just kertoi mulle, että hän on ihmetellyt sitä, että minkä takia hän valitsee aina semmoiset kumppanit, joille hän kaataa sen rakkauden. Hän kaataa kaiken oman rakkauden ja huolenpidon ja hoivan ja lahjat ja huomion. Ja sitten hän jotenkin niin toivoo ja odottaa, että hän saa sen sitä kautta takaisin itselleen. Että miksi hän ei vaan anna sitä itselleen? Et minkä takia siinä pitää olla se joku, että hän yrittää tämmöistä hyvin toimimaton bumerangia, että hän heittää niin oman rakkautensa semmoisen toisen ihmisen tyhjiöön ja sitten jotenkin odottaa, että se tulee sieltä takaisin. Ja totta kai siinä kohtaa, jos on kaksi ihmistä, että kaksi oikeasti aikuista ihmistä, jotka seisoo omien tarpeidensa takana ja huolehtii itsestä ja tietää, että itse on oman elämänsä tärkein ihminen ja prioriteetti, niin silloin totta kai se rakkaus myös on vastavuorosta. Mutta jos kumpikin on siinä nälässä ja siinä, miten mä saan mun tarpeet tyydytettyä, mitä mä edes oikeastaan tarvitsen, ja sitten me vaan yritetään niitä jotenkin kiertoteitä, niin ei me yleensä saada sitä, mitä me kaivataan, ja pikkuhiljaa lopputulos on katkeruus, pettymys ja kontrolli. Me yritetään kontrolloida meidän kumppania toimiin tietyllä tavalla, jotta me saataisiin se, mitä me meidän kumppanilta tarvitaan. Ja kun ei meidän kumppani ole meille mitään velkaa, meidän ystävät ei ole mitään meille velkaa, kenenkään ei ole tehtävänä kannatella mua tässä elämässä, muuta kuin mun itseni. Niin tavallaan se, että kun mä otan takaisin sen mun voiman, niin mä vapautan mun ympärillä olevat ihmiset myös olemaan omia itsejään. Ja silloin mä vapautan myös sen rakkauden liikkuu sinne välissä luonnollisesti ja vastavuoroisesti ilman, että mä yritän kontrolloida sitä johonkin tiettyyn suuntaan. Ja tosi helposti, ainakin itselle silloin alussa, kun mä aloin tutkia tarpeita, niin se liittyy vahvasti itsekkyyteen. Että jotenkin mä ajattelin, että se on itsekästä miettiä omia tarpeitaan, että ei niin kuulu tehdä. Ja tämä tulee tosi vahvasti ainakin niin kuin perinteisessä kristillisessä kasvatuksessa. Ajatus on se, että aina pitää antaa muille ensin. Ja joo, mä itse vilpittömästi nykyään uskon, että todellinen täyttymys elämässä tulee siitä, että me annetaan muille, meidän rakkaille ihmisille itsestämme paljon ja oikeasti osallistutaan, niin kuin annetaan. Antaminen, mitä äiti Teresakin puhuu, että se on se, mistä löytyy se elämän tarkoitus. Ja se on totta. Tarkoituksenmukaisuus liittyy tosi vahvasti siihen, että miten me ollaan vuorovaikutuksessa muihin ihmisiin ja miten me pystytään antamaan ja auttamaan ja tukemaan. Ja tarkoituksenmukaisuus ja yhteenkuuluvuus ja contribution englanniksi on tarve. Meillä on syvä tarve myös siihen. Me ollaan laumaeläimiä. Meillä on tarve antaa vilpittömästi. Se on myös tarve. Ei siinä ole mitään itsekästä. Se on nimenomaan se niin kuin itsekkyyden vastakohta. Itsekkäitä meistä tulee siinä kohtaa, kun meillä on jatkuva nälkä ja me yritetään manipuloimalla ja kautta rantain tyydyttää niitä meidän tarpeita, jotka ei koskaan täyty, koska me ei koskaan tiedetä, mitä me oikeasti haetaan ja tyydytetään ja kaivataan. Silloin meistä tulee itsekkäitä. Me ollaan niin kuin ne, mitä sanotaan, ne hungry ghost, pieni suu ja yrittää sen pienen suun kautta täyttää. Se ei koskaan täyty, koska jos me ei olla itse kohdattu sitä meidän tarvitsevuutta, jos me ei pystytä itse istumaan sen äärellä ja tuntemaan, mitä me tarvitaan ja kannatteleen sitä, niin mikään, mitä me saadaan meidän ulkopuolella, ei tule koskaan riittämään. Ja silloin me ollaan kyltymättömiä, silloin me ollaan itsekkäitä. Ja se on ehkä osa aikuisuutta, että jossain kohtaa niin oikeasti kypsää aikuisuutta, että
opitaan ottaa vastuu niistä meidän omista tarpeista, että me löydetään meidän sisältä se aikuinen, se turvallinen aikuinen, joka kohtaa sen meidän tarvitsevuuden, koska edelleen meidän sisällä on se pieni vauva, edelleen meidän sisällä on se pieni taapero, joka kaipaa ja tarvitsee ja jolle se tarpeet on se tapa, miten kaikki kommunikaatio tapahtuu, niin se, että me pystytään löytämään se lempeä aikuinen ja siinä kohtaa, kun se nousee, että vitsi, mä oon niin yksinäinen, mä tunnen yksinäisyyttä, mä tarvin niin paljon yhteyttä, niin sen sijaan, että mä siinä kohtaa välittömästi alan soittaa ja miettiä, että kehen mä otan yhteyden, voi ei, kai mä tarvin jotain ulkopuolelta, niin sen sijaan, että mä pystyn pitämään itselleni tilaa, että joo, se tuntuu tosi ikävältä, että on yksinäinen olo ja se tuntuu onttona rinnassa ja kyynelinä silmissä ja tosi rankka tunne. Ja kun me pystytään istumaan sen kanssa ja olen sen kanssa, niin me löydetäänkin se yhteys meihin itteemme. Se kevenee. Se on niin tärkeää, että me opitaan tunteen myötätuntoa niitä meidän tarvitsevia osia kohtaan, koska se on osa meitä. Ja se, että me lakataan teeskentelemästä, että me pärjätään täysin yksin ja että meidän ei tarvitse pysähtyä itsemme äärelle ja me voidaan vaan mennä ja tehdä. Ja jos me lakataan teeskentelemästä sitä ja oikeasti asetetaan itsemme ja meidän tarvitsevuus, niin kuin mun tarvitsevuus, mun tarpeet siihen paikalle, mihin se mun elämässä kuuluu, niin asiat muuttuu aika radikaalisti. Ja silloin kun mä pystyn täyttämään mun oman kuppini, niin mä pystyn sen jälkeen myös antamaan tosi paljon muille. Koska mä en ole niin nälkäinen koko ajan. Mä annan vilpittömästi. Mä en anna sen takia, että mä saisin sen. Mä heitän sen bumerangin ja toivon, että se tulisi jotenkin täyttyneenä takas. Vaan mä annan, koska mulla on jotain, mitä mä voin antaa. Ja ensi viikon Tantra-työpajan teema on tunteet, tarpeiden viestintöjen tai tunteiden voima. Ja tunteet liittyy ihan saumattomasti tietysti myös tarpeisiin, koska tunteet on nimenomaan tarpeiden viestintöjä. Pieni vauva itkee paljon, koska se on sen tapa kommunikoida siitä, että se tarvitsee yhteyttä, lämpöä, ruokaa, turvaa. Se itkee. Ihan samalla lailla meillä aikuisilla, niin tunteet kertoo siitä, mitä me tarvitaan. Aikaisemmin mä kerroin esimerkin tästä kateuden tunteesta. Niin se kertoo siitä, että tämä ihminen ilmentää jotain semmoista, mitä mä itse kaipaan. Mitä se voisi olla? Jos mä tunnen surua, mikä sen surun takana on? Siinä kohtaa, kun se suru iskee sen sijaan, että väistetään sitä ja äkkiä puhelin tai lähdetään lenkille tai mikä ikinä se meidän niin coping keino onkaan, niin jos pysähtyy on utelias, että okei, että nyt mä oon tosi surullinen. Miksi? Niin sieltä alta se voi olla esimerkiksi, että okei, että oikeastaan mä tunnen oloni aika yksinäiseksi. Mä kaipaisin tosi paljon yhteyttä ja yhteisöllisyyttä. Tai jos musta nousee viha, niin nyt mun rajoja on ylitetty, että kaipaan tosi paljon omaa voimaa ja sitä, että mä pysyisin mun omassa totuudessa. Niin se, että me opitaan tunnistamaan sitä, että mitä tämä tunne on tullut mulle kertoa, mikä tämä oikeastaan on. Niin me opitaan pääsemään niiden päästään tarpeisiin kiinni. Ja mä tuun ohjaan semmoisen tosi simppelin annelasten päällä tehtävän steppausharjoituksen, missä ollaan ensin tunnistaa, että okei, tämä huomaan, että tapahtuu näin. Se herättää minussa tämän tunteen. Kaipaan tätä. Ja miten yksinkertaista se sitten on, kun me aletaan pikkuhiljaa löytää niitä sanoja. Meillä ei ole hirveästi niitä sanoja. Niin tarpeet on niin jotenkin, siitä ei puhuta, me ei oikein tunnisteta, me ei tiedetä mitä ne on, joten meillä ei ole kieltä sille. Mutta kaikki alkaa siitä, että me aletaan ensin pysähtyä itsemme äärelle ja miettiä, että okei, mitä mä kaipaan. Tosi yleinen harjoitus, mitä mä teen, on harjoitus. Mitä sä kaipaat? Ja jos sieltä nousee, että metsäretki,
niin vielä askelta syvemmällä. Ihanaa, sä kaipaat metsäretkeä. Mutta jos sä asut ydinkeskustassa ja sulla ei ole autoa ja sulla on tulossa vaikka intensiivinen työviikko. Okei, no mä en pääse metsään. No se jää sitten. Ei voi mitään. Mutta mikä se on se juttu, mitä sä kaipaat? Mikä se on se tarve siellä metsäretken takana? Mitä se metsäretki antaa sulle? Ja jos se metsäretki antaa sulle vaikka pysähtyneisyyttä ja se, että sä pääset sinne luontoon, niin sä huomaat, että mä oon yhteydessä johonkin suurempaa ja mä tunnen rauhaa ja on helppo hengittää, ei ole kiirettä. Okei, vapautta ja lepoa ja läsnäoloa. No miten mä voisin saada näitä asioita just nyt? Koska ne peruslaadut, ne syvät tarpeet on saatavilla just nyt. Kun me vaan kevennetään ja helpotetaan sitä, että miten me niitä haetaan. Tämä oli mulle niin merkittävä ymmärrys, kun mä olin täysin fiksautunut siihen, että mun täytyy tehdä intensiivisesti töitä ja mun täytyy asua tässä isossa omakotitalossa ja sitä pitää remontoida ja mun pitää pysyä tässä parisuhteessa, jotta me saadaan kasvatettua varallisuutta siihen pisteeseen, että mä voin joskus ostaa maata, jotta mä voin rakentaa sinne sen yhteisön, josta mä saan sitä yhteisöllisyyttä. Ja mä olin niin lyönyt tämän suunnitelman, että näin mun elämän kuuluu mennä. Mä olin aivan äärettömän onneton niin monella tavalla. Kun mä olin coachauksessa, mä ymmärsin, että se yhteisöllisyys, että se on se tarve. Mutta että mikä tämä strategia on? Minkä takia se vaatii sen, mun pitää 10 vuotta vielä tehdä työtä, joka tekee mut suunnattoman onnettomaksi, joka tekee mun keholle niin pahaa ylivireiden ihmisten kanssa 3-vuorotyötä. Niin minkä helvetin takia? Mun täytyy tehdä näin monimutkainen suunnitelma, jotta mä voin kokea yhteisöllisyyttä. Ja myös vapautta. Ja tilaa olla luova, mitkä oli mulle sellaisia. Ja luoda jotain itseäni suurempaa. Se oli siis semmoinen niin kunnon avari kasvoille. Niin mitä? Hetkinen. Voisinko mä olla vapaa just nyt? Voisinko mä löytää ihmisiä mun ympärille, joiden kanssa tuntea yhteisöllisyyttä just nyt? Voisinko mä rakentaa jotain merkityksellistä just nyt? Ilman, että mä vangitsen itseni tämän strategian, että se on pallo jalassa. Mutta okei, sitten kaikki muuttui ja parisuhde loppui ja talo myytiin ja näin. Että omalla tietysti tämmöisellä niin kuin, omalla vastuulla. Ei välttämättä. Siinä kohtaa, kun alkaa putoilla pois ne tarpeettomat strategiat, joita me toteutetaan vaan siksi, että me ajatellaan, että näin kuuluu tehdä tai näin, tämä on nyt vaan paras tapa. Mutta sitten kun me tullaan oikeasti tietoiseksi, mitä me haetaan, me yksinkertaistetaan asioita, niin siitä voi pudota monta asiaa pois. Mutta jos ne ei oikeasti anna sulle, jos ne ei tuo sulle sitä täyttymystä, jos sä et elä sun elämää, niin ne on semmoisia asioita, mitkä sietääkin pudota loppujen lopuksi pois. Koska me ei olla kellekään mitään myöskään velkaa. Me ollaan velkaa itsellemme. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että nykyään tuntuu olevan tällä hetkellä muotia se, että me katsotaan laitetaan vaikka meidän 8-vuotiaasta, 5-vuotiaasta niin lapsuuskuva jonnekin. Ja että ainoa ihminen, kenet mun täytyy tehdä ylpeäksi, on tää lapsi. Ja se on totta. Niin se, että tavallaan se pelko siitä, että kaikki muuttuu tai näin, niin se on pelko. Usein meidän täytyy mennä niitä asioita kohti, mitkä pelottaa ja luottaa siihen, että vaikka se sisäinen kriitikko sanoo, että tämä on itsekästä ja että tämä ei johda mihinkään hyvään ja me ei voida asettaa itseämme etusijalle, niin että se ei pidä paikkaansa. Kun meidän kuppi on täynnä, niin me halutaan jakaa, me halutaan antaa ja meillä on todella jotain, mitä antaa, eikä vaan rippeitä. Joo. Tästä tuli tämmönen melko jakaminen, koska tää ei ole niin yksinkertainen asia, että sitä voi laittaa nättiin pakettiin. Mutta jos jaksoit kuunnella loppuun asti, niin toivottavasti tää antoi sulle ihmetystä ja inspiraatiota ja ehkä pohdinnan aihetta ja jotain, minkä äärelle pysähtyä tästä eteen. Mitä mä kaipaan? Ja mikä mun suhde on siihen? Ja miten mä osaanko olla itselleni rehellinen? No,
Ja jos pääset tantratyöpajaan ensi viikolla ihmettelemään tunteita. Ja sitten myöhemmin mulla on taas myös häpeätyöpaja, mikä liittyy tähän saumattomasti. Ja näin, niin tervetuloa vaan. Heippa!